Tervehdys! Haluatteko kuulla ikävän totuuden kansanedustajien ylipitkistä kesälomista nyt, kun Porin Suomi-areenaakaan ei ole? Ei se mitään, kerron sen silti. Niitä nimittäin ei ole. Täällä eduskuntatalossa ensi viikolla jokaisena päivänä joku valiokunta ahkeroi Euroopan unionin elvytyspaketin nimissä. Ja kaiken kukkuraksi perustuslakivaliokunta saa maanantaina pöydälleen keskusrikospoliisin esitutkintapöytäkirjan ulkoministeri Pekka Haaviston tapauksesta. Koska julkisessa keskustelussa näkyy ilmiselvää taipumusta sekoittaa keskenään kansanedustaja Juha Mäenpään ja ulkoministeri Pekka Haaviston tapaus, niin kerrataanpa nyt hiukan pelisääntöjä. Nimittäin edustaja Mäenpään tapauksessa aloitteen tekijä oli valtakunnan syyttäjä, joka pyysi eduskunnalta lupaa kansanedustajan syytesuojan murtamiseen. Sen sijaan ministeri Haaviston tapauksessa aloitteen tekijänä ovat ne 10 opposition kansanedustajaa, jotka viime joulukuussa tekivät perustuslain mukaisen muistutuksen ministerin toimien lainmukaisuuden selvittämisestä. Ja perustuslakivaliokunta itse sitten helmikuussa pyysi yksimielisesti valtakunnan syyttäjältä virka-apua, eli tätä keskusrikospoliisin esitutkintaa, joka nyt siis on valmistunut ja tulee maanantaina sinne perustuslakivaliokunnan pöydälle. Eli tuliko selväksi, perustuslakivaliokunta on tässä ikään kuin asema ja junat tulevat Mäenpään ja Haaviston tapauksessa sinne asemalle vähän eri suunnista. Ja jos nyt kävisi niin, että Haavistoa vastaan nostettaisiin syyte, niin siitä päättää eduskunta yksin, eikä valtakunnan syyttäjällä ole siihen mitään nokan koputtamista, tai siis on siinä mielessä, että hän joutuu sitten sitä eduskunnan päättämää syytettä ajamaan, jos näin pitkälle mennään. No, hallituksella pitää muitakin kiireitä ja nyt näyttää siltä, että keskustelu hallituksen työllisyystoimien ajoituksesta on siirtynyt jo hallituksen sisälle, eli valtiovarainministeri Matti Vanhasen mukaan on vivahde-eroja siinä, että tehdäänkö päätöksiä syksyn budjettiriihessä tai kenties vasta vuoden lopussa, kuten pääministeri Sanna Marin on vihjannut tässä keskustelun tuoksinassa. Unohtuu tietysti aika mukavasti se, että alun perin nuo päätökset siirrettiin viime syksyn budjettiriihestä tämän kevään budjettikehysriiheen, josta ne taas sitten siirrettiin syksyn budjettiriiheen, josta ne nyt sitten siirretään ties minne. Taktisesti viisainta olisi tietysti tehdä ikävät päätökset vasta esimerkiksi vuonna 2023. Ikävistä päätöksistä puheen ollen, kas kummaa, kukaan ei ole tänä kesänä huomannut ehdottaa lomarahojen poistamista, vaikka siihen olisi ainakin lomarahojen historia huomioon ottaen ihan mainio tilaisuus. Nimittäin muistammehan toki, että lomarahat otettiin käyttöön 60-70-luvun vaihteessa ja silloin niiden nimi oli lomalta paluuraha. Ja tuon rahan ideana oli estää kesälomalle lähteneitä metallimiehiä hankkiutumasta kesäloman aikana töihin Ruotsiin. Että ne tulis takas loman jälkeen töihin. No nythän sinne Ruotsiin ei kukaan halua tietenkään näissä oloissa, eikä sinne oikein ole suositeltua mennäkään sattuneesta syystä. Matkustusrajoituksista puheen ollen, jos Suomella olisi sellaisia agentteja kuin James Bond tai edes nämä Le Bureau-sarjan sankarit, niin nyt olisi mainio tilaisuus näyttää kyntönsä ja mennä käymään Andorrassa. Nimittäin Andorra vapautuu matkustusrajoituksista maanantaina. Ja sepä olisikin varsinainen taidonnäyte käydä Andorrassa, kun Andorrassa ei ole lentokenttää ja sinne pitäisi jotenkin selviytyä käymättä Ranskassa tai Espanjassa, jotka vielä eivät ole matkustusrajoituksista koronatilanteen vuoksi vapautuneet. No Andorraan tietenkin voi hypätä laskuvarjolla, mutta laskuvarjolla sieltä ei pääse pois, eli ainakin paluumatkalle pitäisi tilata helikopterikyyti, mutta jos tämä onnistuu, niin koti Suomessa ei joudu karanteeniin. Ja lopuksi hyviä uutisia. Maailmassa on nyt jo yli 7 miljoonaa koronasta toipunutta ja täällä meillä Suomessakin melkein 7 000. Pysykää turvassa.